Joo, huomenta. Eli polkaistaan tästä toi lauantai sitten lauantaista käyntiin, eli joo, niin hyvää lauantaita vaan kaikille tästä, eli joo, ja kiitos vielä tosta, no sanotaan tähän nopeasti, että kiitos kaikille kommenteista mun video, siihen edelliseen videoon sain kyllä makeet naurut. En ymmärrä, miksi ihmiset kommentoi niin. Heti kun pistää tietynlaisen videon, niin sinne tulee, ne on niinku sorvet syhyä jo kommentoissa. Syöllä sorvet on näppäimistöllä niin, että verisuonia päästä katkee, kun ne kirjoittaa, niin sanotusti. Sitten kun lukee kommentteja, niin saa makeet naurut juman kautta. Ja edellisellä videollakin oliko se torstai tai keskiviikko, jompikumpi päivä en nyt muista, niin kyllä sain makeet naurut, kun lukesin kommentteja. Mahakippurassa meinasin nauraa kyllä, että kyllä saa. Kiitos vielä hyvistä kommenteista, oli mukava saada kyllä makeet naurut. Kyllä sai niin mahtavasti nauraa kyllä, kun kommentteja luki, että kiitos vielä kaikille. Joo, polkaistaan tästä tää lauantai aamu käyntiin, tai no sanotaan nyt päivä tää on jo, mutta eli meillä olisi tossa aamusumppia, sitten tällaista itse tehtyä salattia, tehdään tätä lisää. Tähän tulee kaalia, porkkanaa, sipulia ja sitten tulee semmoista niin kuin sitten siihen lisätään vielä, kun on lisätty noi kaali, porkkana, sipuli, ananasta, niin sitten lisätään joukkoon tällaista, mistäs ne on. Sitten siihen lisätään siihen salattiin tällaista, kermaviilissä tällaista juttua ja sitten se on melkein siinä, se salaatti on sitten valmista. Ai että tulee hyvää. Tollasta lisätään joukkoon, niin sitten siitä salaatista tulee aika muikee salaatti. Ai. Vie kielen mennessään toi salaatti. Ja sitten pari tällaista vaaleita leipää tolla juustolla sitten. Eli joo, eli ei tässä muuta. Mä alan vetää tuossa salattia. Naami on jo juomaan kahvia, eli kahvi on kyllä hyvä, eikä krapulasta tietookaan. Niin, ja salatti on just hyvää. Joo, ja sitten tätä tuli katsottua. Nyt tää ensimmäinen Resident Evil-osio. Ensimmäinen osa tuli katsottua nyt. Kyllä tää eka oli hyvä. Tää on hyvä. Joo. Sitten mua ihmetyttää, että miksi tässä, vaikka tää on Resident Evil, niin miksi täällä on toi Disney-logo? Toi linnake, niin miksi tässä pitää olla toi Disney-logo? Sitä mä ihmettelen. Tämmöisessä kauhuleffassa pitää olla joku saatanan Disney-logo, mutta ei voi mitään. Joo. Näihin kuvia tunnelimiin mä vetelen tässä salattia naamariin. Niin tästä lähdetään lauantai-päivään tästä lähdetään näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Tähän.